vielä pieni, tiennyt enemmän mihin pieni veis, jos näin mä jatkaisin. Sitten aloitti kumiljaa, mitä tätä elonkiljaa kun, ja mä kunnolla katkaisin. Sillä elämä on elämistä varten, ei laiskaa odotusta onne tarpeen. Sillä elämä, tää on elämistä varten, ei pelkkää laiskaa odotusta. Ihmisten ympärille käsi ojossa kuihtuvan näin, ei eivät tajunneet. Kun elämältä opetetaan enemmän aina odottamaan, niin miksi ne hedelmät pudonneet? Mutta elämä on elämistä varten, ei laiskaa ojennusta käsi varten. Sillä elämä on elämistä varten, ei pelkkää laiskaa ojennusta käsi varten. Kaikki tiedätte nämä ojennuksen perusmuodot. Tämä on sitä siinä yhdessä vaiheessa, niin kuin Risto Kuismaa ja siitä poispäin alaspäin Kepu ja muut. Sitten tämä on sitä toista. Ja lopulta se on sitten ihan niin kuin täällä ollaan. Että ei rannekaan pidä, vaikka laittaisikin siihen jotain. Joku tietää sen niin. Kun on tullut kaatuitua sillä lailla, että on tullut kaikenlaista värttinä luuta ja muitakin luuta pois. Ja hakattukin vähän paremman päälle vielä sitten sen. Mutta onneksi kun on hyvässä tilassa, varsinkin mielentilassa, niin ei paljon tunnu missään, niin jossakin lauluksessa. Mutta elämä, siitähän on hirveästi juttuja, ja niin kuin tiedätte, useasti ne elämässä jutut ovat jutuiksi jääneet. Mäkin joskus luin korkeajännityssarjaa, ja naapurin tyttö luki Hertta-sarjaa, ja siellä sanottiin, että elämässä pitää olla seikkailuja, jännitystä ja romantiikkaa. Mutta useille seikkailusta on tullut siekailuja ja jännityksestä jänistystä ja romantiikasta semantiikkaa. Tämä vaatii tietysti opettelua. Semantiikka ei sillä ole siemenen kanssa mitään tekemistä, niin kuin heti luulee. Vanhat keinosiementeet maalaisliitosta, vaan se on puheoppia. Siitä vaan puhutaan ja puhutaan ja puhutaan niin kuin politiikassakin. Että se on niin kuin, tavallaan se on erilaista mahoa siemenpolitiikkaa, semantiikkaa. Tulee suusta syljen mukana, mutta syljessä ei ole mitään siirtäviä elementtejä. Niin, että siis monet sitten vielä väittävät, että elämä, kirjoittu elämä on heidän pettänyt. Ja kyynettä tulee sitten varsinkin naapurin, sitten kun on miehet siinä kunnossa, että ne pääsee Auervaaran psykopaatteina, poliitikkona tai rikollisena Kakolasta, ja sitten ne höpöttää hirveän haarani ja sanoo, että elämä on meidän pettänyt ja naista on ympärillä. Mutta todellisuudessa muutenkin, jos tuntuu siltä, että elämä on meidän pettänyt, niin on hyvä muistaa, että me petämme elämän. Sinä petät elämän, minä petän elämän, mutta elämä ei petä ketään, sillä elämä on elämistä varten. Ja kyllä se nuottikin kohta löytyy. Elämä on elämistä varten, ei turhaa odotusta onne tarten. Sillä elämä on elämistä varten, ei turhaa laiskaa poputusta. Thank you.